Hyvää huomenta. Pörssit aloittivat viikon asiassa punaisena. Asiassa stressaa erityisesti tuo Hongkongin mielenosoituksellisuuden jatkuminen jo viidettä kuukautta ja sen pelätty ja osin realisoitunutkin eskaloituminen. Viikonloppuna Trump heitti myös kylmää vettä kauppasotaneuvotteluiden muutenkin laihan lämpöiseen kiukaaseen. Sen lisäksi onhan tässä noustunut nyt useampi viikko, joten osa sijoittajista halunnut jo kotiuttaa niitä voittoja kotiin. Politiikka ja varsinkin kauppasotapolitiikkaa politiikkaa lyhyellä välillä lähes mahdoton ennustaa, joten meidän ei kannata yrittää veikata, saadaanko ne nimet lopulta siihen Face One dealiin vai ei, mutta sieltä täältä markkinaa seuraamalla voi todeta, että jonkinlaista diiliä hinnoitellaan ja osakkeiden hintoihin sisään. Ja tässä mielessä, jos ne neuvottelut kokonaan karjutus, niin se olisi pörssille iso pettymys. Kuitenkin tuntuu, että sellainen perusodotus on ehkä varovaisen optimistinen. Toisaalta, jos diili hinnoitellaan osakkeisen sisään, niin kontraintuitiivisesti voi käydä niin, että tulee aina sell the news-ilmiö, eli siis ottaa, silti myös niitä osakkeita, koska sitten ei ole enää mitään, mitä odottaa. Mitä mä yritän ympäripyöräyksillä siis sanoa, on se, että viime viikkojen rallin jälkeen on taas hyvä harrastaa hieman varovaisuutta kaiken optimismin keskellä. Toinen seikka, mikä kertoo, että varovaisuus voisi olla paikalla, on sijoittajasentimentin räikeä parantuminen viime viikkoina pörssissä. Suomen optimismi palautuu nyt hetkessä pitkän karhulun jälkeen. Tässä näette mun joka viikkoisen kyselyn Facebookin osakesijoittajaryhmässä. ryhmässä. Ja itse asiassa myös tuolla rapakon takana cnnnns pelko ahneusindeksi on taas äärimmäisen ahne. Ralli voi siis hyvin jatkuu, mutta yleensä kun suuri yleisö innostuu kunnolla uudelleen osakkeista, niin se on ollut hyvä hetki kiristää niitä omia holdihenkseleitä ja alkaa taas kasaa ammuksia dippiä varten. Käytettyä autojen kauppias Kamuksilta tuli perjantaina erinomainen tulos. Puhutaan analytikainen kaamukatsas livestä lisää Kamuksista, mutta ihan muutama pointti. Kamuks on tosi hyvä esimerkki yhtiöstä, jota sijoittajat aliarvoivat, koska se toimii todella epäseksikkäällä alalla. Ja tällä hetkellä itse asiassa kaikki autoilu on liittyvä ihan täys kirosana. Kuten tiedetään, niin uusien autojen kauppahan on kokenut viimeisen vuoden aikana oikein globaalin krapulaa ja hidastunut ihan merkittävästi ei ne Volkswagenit ja General Motorsin osakkeet turhaan treidaa siellä pörssissä PE6, niihin liittyy tietysti paljon epävarmuutta. Meillä kotipörssissä myös Nokia Nokian renkaathan kärsii tästä, kun kaikki rengasvalmistajat dumppaa nyt jälkimarkkinoille, missä Nokian renkaat yleensä on tottunut vetää hyviä marginaaleja, niin sinne sekaa. Silti tällä heikolla ja huonoillakin sektorilla voi löytää tämmöisiä helmiä, jotka pystyy silti generoimaan sitä kasvua vaikka siellä muuten tuleekin vasta tuuli lasiin. Tehdään tässä sitten pieni sivu, jonne makroon, sillä on pakko kyllä mainita, että törmäsin just Twitterissä tämmöiseen marketin autoalaa kuvaavaa indeksiä. Näyttää siltä, että ala itse asiassa on elpymässä kohmelostaan, eli tuuleksi. Se on sielläkin kääntymässä. Mulla ei ole tähän suoraan vastausta heti, mutta jälkikäteen ollaan varmasti fiksumpi siitä, kuinka paljon itse asiassa tämä talouden hidastuminen, mikä viimeisen vuoden aikana ollaan koettu, johtuu nimenomaan autoalan jarruttamisesta. Autoalan osuus nimittäin monien isojen talouksien BKTstaan. Aika melko iso jos tämäkin indeksi näyttää varovasti pohjaavan, niin jos olet ihmetellyt, että miksi ylipäätään teollisuusosakkeita konepajat ovat monet ottaneet hieman haipakkaa ylös sitten kesän. Helsingin pörssissä niin ylipäätään teollisuuden ostopäällikköindeksit ovat alkaneet tasottua kesän jälkeen ja osa itse asiassa korjaa jo ylöspäin. Tämä on todella kiireisen näköinen kuva, mä tiedän, mutta tässä on siis suurimpien talouksien teollisuuden ostopäällikköindeksit, alle 50 signaloi surkastumista ja yli 50 kasvua. Kuten näette, niin totta kai esi Japani ja Saksa edelleen kyntää on syvemmällä, mutta aika monessa maassa nähdään semmoista kasvun tasattumista ja jopa palautumista sinne 50 päälle takaisin. Ongelmahan tässä tietysti on se, että osakekurssithan on jo osin reagoineet tähän, varsinkin metsäyhtiöissähän on otettu itse asiassa kunnolla hinnoittelua käänteeseen sisään, mutta Näistä ostapäällikköindeksistä saa kuitenkin suht hyvää reaaliaikaista kuvaa taloudessa, mihin mennään. Mulla nämä viestii lähinnä sitä, että ei välttämättä ehkä ajotuksellisessa mielessä niin hyviä juttuja, mutta ainakin nykytiedon valossa voi nukkua yöunet oikein hyvin, että se globaali taantuma, mikä olisi tosi iso riski osakkeelle, koska sitä markkina tällä hetkellä ei todellakaan odota, tuntuu todella epätodennäköiseltä skenaariota, ainakin nykytiedon valossa. Hyvä. Tänä aamun mukana harvia kamuks päivitykset. Kaikille oikein kivaa viikon alkua. Toivottavasti tekin pääsette pian aloittamaan hiihtokauden. Muistakaa lukea analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.